Huomenta. Se olisi lunssakausi. En mä tiedä minkä takia on. Näin paska oloa. Onko se mies flunssa? Se täytyy olla se. Koska se on näin älyttömän paha. Voi. Tois suunnitelmissa ollut, tai on suunnitelmissa laittaa tuo pöytä tuolta roskiin, tuo plasman pöytään. Tuo noin. Näkyykö se siitä? Miksi ei se näy? Tämä paska hävitykseen. Ja sitten tuolta pihalta tuohon uusi tilalle. Tai uusi ja uusi. Mulle uusi. Jollekin vähän vanhaa. Tää sitten ottaa nuo piuhat tuolta veksiä. Maakaapelit. Täällä on myös pari maakaapelia. Ne ottaa veksiitä ja sitten tehdään tämä nousoo tästä nätisti. Se on kyllä ollut helppo laittaa sinne, mutta silloin ei ollut vielä tätä johetta tässä paikalla. Jos vaan nostaisi nosturilla tuosta koukuista ja juuttaisi piikit sitten alle. Niinhän mä varmaan joudun tekemään. Se aika hyvin taipuu tuo halakki, mutta ei se 3 senttiä. Noin, sitten sinne piikit alle. Virta päälle. Onneksi keli parani. Ei oo enää semmoista sateista paskaa.
se oikeastaan haittaa mitään, jos tuolla vettä on, kun siellä nyt kuuluukin olla vettä täällä. Mieleen tuossa kun tyhjääkö vai ei. Eipä tarvitse täyttää sitä. Tästä mä nyt vaikka tähän, jos se saa. Pitääkö mä käydä mittaamassa tulokseista? Ei. Kymmenen. Kaksi 60. Joo, tulee näin päin. Kyllä. Pitääkö ottaa estetty harja ja lakasta tuo koko. Onkin vähän rujoon, pitää olla polttopönttönä siellä. Poltettu roski. Periaatteessa pitäisi onnistua aika helposti, mutta katsotaan. Tämä on tosen pöytä. 6,5 on ovi.
yksi kiinni, jos sattuu satamaan vettä vielä yön aikana. Mä just kiinni siitä. Heti hengästyy, kun nousu tai laskoo poiskin tuolta koneesta. Korona. Ei kai sitä koronaa ollut enää pitkään aikaa. Sota syttyi, niin korona loppui. No taas tuo mitata. Tässä vähän niinku keskellä. Kato. Se on oikeastaan aika hyvä siinä. Näin. Ei huono. Kun sais se vielä passi. Taas nyt. Otetaan tuosta renkaan kohdalta. 64 ja 8. Siinä. Miten justi. Pieni veikkaus, että tämä ei ole suorassa. Tuossa on kerran lattiakaivo, niin tehty vietot tuonne. Tää testataan vielä, että meneekö polttimet kuinka syvälle. Tarvii hirveästi säätää. Tuonne voisi laittaa joku 20 millisen levyn tänne renkaalle, niin pikkusen tasaa tuota. Niin se on. Joo, sitä saa kuinka paljon nostaa. Laitaas tuonne sitten nyt se levy. No ei se nyt paljon. Näin. Joo, kyllä se vähän vaati tuota säätöä, että sai kohilleen nuo. Tuonne piti nyt sitten tuolta nurkasta ottaa palikat pois ja laittaa sitten 4 milliä alle, niin sitten se tuli kohtuu hyvä. Ei sitä muuten nähnyt, mutta täältä päästä kun katsoi, niin se oli selvästi pystyssä tuo nurkka tuolla. Joo. Sittenhän sen näkyy, kun levyä ruvetaan ajamaan, että minkälaiset kammat tuossa oikein on ja kuinka hyviä. Tuossa nyt ainakin tuo yksi joutuu vähän viksaamaan. Lyö moukarilla alas nuo. Joo, ihan hyvä. Hyvä ja hyvän kokoinen. Mitäs tässä nyt sitten mahtuu leikkaamaan? 290. Joo. Tästä tuo tuonne päähän.
onks vähän typerän mittainen? Tää on niinku tasan 6 metriä. Tää on ehkä vähän huono tämä. Tässä on pikkusen pituutta lisää, mutta ei se mitään. Ja sitä pystyy nyt ajamaan, vaikka se on yli pitkä, niin onhan täällä kuitenkin tätä allasta sitten, mihin se sylkyy kaikki. No, on se parempi kuin se vanha. Kaikkea sitä joutuu romuja värkkäämään. Joo. Mä uskon, että mä lähden nyt kotiin vähän lepäilemään. Tästä ei oikein tahdo nyt tulla mitään. Koko ajan jotenkin jumittaa pää. Katsotaan mitä tehdään huomenna.